Turku on Suomen reikä. Hei! Mitä turkulainen tekee, kun TPS voittaa mestaruuden? No? Sammuttaa pleikkari. Mikä on 200 turkulaista Aurajoen pohjassa? No? No ainakin hyvä alku. Hei iskä, arvaa mikä on turkulainen ja maistuu taivaalliselta. No? Rostis. Mikä? Maista. Sheesh! Ei se to. Hei sinä, kuuntele tää. Haluisitko sä päästä viettää mukaan päivää ja päästä mun TikTok-videolle? Mä valitsen kommenteista yhden onnekkaan, kuka pääsee mukaan mun videolle